yhden ajatuksen haluaisin jakaa tässä. Se on tästä Paavalista, jonka nimi oli ennemmin Saul. Ja kun muistatte, se sai sen, semmoinen kirkkaus tuli ja se tuli sokeeksi siinä Damaskun tiellä. Ja sitten se meni sinne Damaskoon. Ja silloin kun se vainoskato näitä kristittyjä niin sanotusti, niin siellä oli semmoinen Ananias, jollekka sitten rukouksen kautta niin Jumala puhuu, että valittu astia. Niin kaikkiin näihin suomalaisiin käännöksiin, mitä mä nyt tunnen tuossa, niin on käännetty se ase, valittu ase. Eli mä luen sen, se on apostolien 9 ja 15. Mä luen sen tästä niin sanoi Herra hänelle, mene, sillä hän on minulle valittu ase, kantamaan minun nimeäni pakanain ja kuningasten ja israelilasten eteen. Tämä yksi sana, ase, on yhden kerran tässä Uuden testamentin puolella. Ja mä halusin katsoa, että mikä se on alkutekstissä. Se on arameaa, mulla on niin kuin sana sanalta. Se on sama teksti. Ja Herra sanoi hänelle, nouse, mene, koska hän on minulle valittu astia. Että hän on kantava minun nimeni kansakuntien keskuuteen. Nyt, jos tämän asesanan nimelle laittaa astia, niin sitten kun rupeekin tutkiin tuota Raamatun tekstejä ja rupeaa katsomaan, mikä astia on. Astiastahan puhutaan sitten loppujen lopuksi paljon, että on astia jaloa käyttöä varten. On kultaisia astioita, kuisia astioita, hopeaisia, savisia. Ja kaikki on niin kuin tämmöiset, että astiasta puhutaan hyvinkin paljon siellä. Niin silloin tämä asia tulee vähän niin kuin selkeämmäksi. Ja näin minä uskon, että alkuperäinen teksti, mikä on alkujaan, niin on toi astia. Eikä ase. Että mä en tässä niin kuin omiani halua mitenkään, vaan se, että mitä tekstit puhuu puolestansa, niin mä haluan sen vaan, mitä kirjoituksissa on. Ei minun oma mielipiteeni tässä, tämä ei ole minun mielipiteeni. Mutta näin. Kiitos, kun kuuntelit tämän videon.